Ai te muutatte? Saisinko mä tulla auttamaan? Menkää te naiset vaan ensin. Ei me mihinkään sekasaunaan haluta. Niin, tässä bussissa näyttäisi kyllä olevan aika hyvin tilaa, mutta voisiks mä istua tähän teidän viereen? Esileikki? Totta kai. Kyllä sähkösauna aina puulämmitteisen voittaa. Sais kyllä olla vähän enemmän näitä hanhia. No itse asiassa kuule, ei todellakaan maistunut. Tää pihvi oli läpi kypsää, mä vaadin uuden annoksen ja jälkiruuan kaupan päälle. Voisko joku auttaa? Ei kato, mä oon niin humalassa, että ei mun nyt kyllä kannata laulaa karaokea. Maksa kastiketta! Yes! Ei tätä kaljapulloa voi avata, kun ei ole avaajaa. Yes, please. Ei Ruotsilla mikään tuuri käynyt. Ne vaan on parempia jääkiekossa kuin me. Lapsuuden talvet oli kyllä vähän lumisia. Ja että veromätkyt. No, tää menee kyllä ihan omaan piikkiin. Ei nyt jaksais muistella intti-aikoja. Meillähän on tuolla kyllä täyslava kaljaa, mutta nää yhdet varmaan riittää. Kauppojen pitäisi aloittaa joulumyynti vähän aikaisemmin. Olipa kiva päivä töissä. Salmiakki vai Suurströmmin? Suurströmmin. Ai että kun asuttais Venäjällä. Siellä toimii kaikki paremmin. Grillaaminen on ihan perseestä. Kyllä on mukava lähteä sinne Eeron rippijuhliin. No niin, ennen kuin aloitetaan, niin täytyypä lukea käyttöohjeet. Muurahaiset painii hattarassa. No vittu, varmaan ei kukaan koskaan sanonut noin.